on tää kyllä mahtavaa, että meillä on niinku tämmöinen ratkaisu nyt, joka soveltuu niihin paikkoihin, mihin tavallista ilmalämpöpumppua ei niinku saada. Esimerkiksi arvokiinteistöt, suojellut rakennukset tai mihin taloyhtiö esimerkiksi anna lupaa. Tämähän toimii ihan samalla tavalla kuin ilmalämpöpumppu. Otetaan lämpöenergia siitä huoneesta, siirretään se kylmäaineen avulla ja nyt käyttöveteen. Muuten ilmalämpöpumppu toimii sillä, että se siirretään ulkoilmaan, mutta nyt me käytetään käyttövettä. Kun ilmalämpöpumput, ne vaatii aina ulkoyksikön ja se pitää asentaa ulos, esimerkiksi parvekkeella. Niin nyt nämä laitteet niin ei vaadi mitään ulkoyksikköä. Se on laudatiyksikkö, joka tulee vaan niin kuin sisätiloihin, esimerkiksi kylpyhuoneeseen. Laudatiyksikkö on todella kompaktin kokoinen. Se mahtuu esimerkiksi kaapin sisään kylppärissä. Se voidaan asentaa kodinhoitohuoneeseen, pesukoneen päälle, pesutornin päälle, jos siellä on tilaa, tai alaslaskun sisään. Mihin vaan paikkaa onnistuu. Ja sen lisäksi se on todella hiljainen. Yhdellä sisäyksiköllä voidaan viilentää noin 100 neliöön asti. Ja sitten jos se ei riitä, niin sit voidaan yhdistää siihen monta sisäyksikköä. Ne on periaatteessa ihan kuin tavalliset ilmalämpöpumppujen sisäyksiköt. Mutta meillä on seinämallisia kattokasetteja, kanavoitavia laitteita, jotka tulee kokonaan piiloon, ainoastaan ritillä näkyy, tai sitten lattiamalleja myös. Nyt sisäyksiköissä on myös semmoisen kangasversion saatavilla, eli etulevy on pelkkää kangasta. Todella tyylikäs ja harmoninen ulkonäkö. Me Wisecoldilla olemme mielellään avuksi. Jos kärsit kuumuudesta, niin ole rohkeasti yhteydessä.